Kiljusen herrasväki lähtee reissuun, niin ei tapahtumia puutu. Tänäänkin on ollut taas melkoinen päivä. Kello on 5 ja päästiin laiturista ja keulapurje on ylhäällä. Tässä sinne nyt luovitaan satamasta eteenpäin. Katsotaan minne päästään. Vai jäädäänkö heti tuohon parin mailin päälle? Mennään nyt ainakin eteenpäin rauhassa. Jes, molemmat purjeet ylhäällä. Tunti siinä mentiin keulapurjeella, kunnes uskalsin nostaa pääpurjeenkin, mutta paljon paremmin noustaan pääpurjeen kanssa. Nopean pokkaa vähän huono nousemaan. Eteenpäin mennään ja ehkä päästään Länsiviitosta ohikin. No niin, pilkkimestari hakee meille tuolta iltapalaa, mutta tässä odotellessa, jos ei mitään tuu, niin onneksi on Lidlin pakastepizzoja, pikkupizzoja, niin kokeillaan kuinka kaasuriili lämpiää. Siihen tehtiin pikkasia ehostuksia tuossa talven aikana, niin nyt näyttäisi ja tuntuisi tasaisemmin lämmittävän. Nyt meillä on ensimmäinen koemaisto Aventuran pakastimesta, että kuinka 2,5 mailia satamasta selvisi jäätelö tähän, mutta otetaan nyt sen verran huomioon, että siinä 2,5 maalissa kesti sellainen 1,5–2 tuntia tulla tuossa noin kevyessä vireessä, niin nyt nähdään, että mitä on jäätelölle tapahtunut. No tää on ainakin on yhdessä läjässä vielä höyryä. Kokeilepas, onko kylmää ja kiinteitä. Onko ihan niinku kotipakastimesta? Vai onko vähän löysempi kuin kotipakastimesta? Samanlaista. Noniin, hienoa. Mutta kun mä avasin, niin täällä on puoli. Joo, ne tuli kauppamatkana lämpimässä autossa, niin se ehkä vaikutti asiaan. Jääkaappi ja pakastiyhdistelmä näyttäisi toimivan vielä. No niin, ensimmäinen yöpaikka jäi taakse. Rekolahdessa yöpyttiin. Eli ensimmäinen varsinainen matkapäivä. Meillähän nyt oli sellainen vähän niin kuin shakedown-purjehdus. 1,5 tuntia Rekolahteen 2,5 mailia, niin siinä sitä oli shakedownia kerrakseen. Mutta joo, matka jatkuu kohti Matilan virtaa. Katsotaan mitä tuulet tänään tekee. Ei muuta kuin menoksi. Kun tuuli loppuu, niin ei sitä auta muuta kuin ruveta syömään jäätelöä.
Matilan virta jäi taakse ja mastojumpat ja pizzat on suoritettu, niin nyt voidaan jatkaa matkaa. Jos tänään päästäisiin sinne Viukarin saarelle, niin siinähän olisi hyvä majapaikka. Päästäisiin Stinky Sailor pesemään. Alkaa tuolla takana on tuollainen sopiva rintama ja eessä menee toinen, niin jos tästä päästäisiin sopivaa vauhtia eteenpäin, niin kerkeisi toi rintama menemään tuosta meidän eestä pois. Ja semi hyvä sivu tai sivumyötäinen tuuli. No, suhteen mennään 2-3 solmua eteenpäin okalla, niin matka jatkuu. Vähän turhan myöhästi käännyttiin sen rintaman perään, mikä oli meidän edessä, eli tuulet hävisti. Moottoroidahan sitä sitten pitää. Sitten ollaankin tuossa, mikähän tämän selän nimi nyt sitten mahtoo olla. Ei nyt enää muista, mutta siitä päästään sinne. Onkohan nyt sitten Liston kanava, oikea kanavan nimi. Niin mennään siitä sinne Viukariin, niin päästään nopeiten. Ja jos tuuliolosuhteet niin sallii, niin sitten purjetaan. Pieni iltapala hetki vielä. Eiköhän tää päivä rupea olemaan pulkassa. Kello on 11 kohta. Ennen Viukariin tultiin tuossa 8 pintaa. Päästiin saunomaan ja niin edespäin. Nyt on Dirty Sailor vähän puhtaampi. Ja Lidlin tuoresämpylät, tämä nyt on käynyt jo tuolla grillissä paistumassa, mutta tällaiset paistovalmiit sämpylät, niin täällä kaasugrillissä nämä tekeytyy hienosti. On vähän niin kuin ranskalaista patonkia. Voiko ihanammin päivä enää alkaa? Ilmeisesti minä olen kumminkin ainoa, joka on nukkunut kunnolla. Täältä nyt Viukarin rannasta herättiin. Eilinenhän meni vähän myöhäksi, eli se oli 12 pintaa, kun käytiin nukkumaan, kun piti tollasella lautallakin vielä vähän leikkiä ja saunoa ja syödä kunnolla ja niin edespäin. Mutta tämän päivän suunnitelmat on vähän vielä auki. Lähdetäänkö Viitasaaren suuntaan? Meillä olisi tollainen itätuuli käsittääkseni. Kevyt tosin semmoinen, mutta sen turvin päästäisiin Viitasaarelle aika kätevästi. Tai sitten lähdetään sinne Konneveden suuntaan, eli vastatuulee. Ja siellä nyt oletettavasti sulun jälkeen viimeistään tarvii taas mastojumppaa tehdä, että päästään yhden sillan ali. Tästä on Viitasaarelle sellainen vähän reilu 10 mailia ja sululle oli vähän reilu. Eli pitempi joku vajaa 15 muistaakseni, kun eilen illalla sitä kattelin. Ja mietitään tässä nyt aamupalaa tehdessä, että mitä tehdään vai jäädäänkö tähän päiväksi vai mitenkä homma hoituu, kun kiirettähän nyt ei vielä tässä vaiheessa koulutusta ole. Ei mitään. Aamupalan värkkäystä siis. Jäipäs kutkuttavaan tilanteeseen, kumpaan suuntaan nyt sitten lähdemme, Viitasaarelle vai Konnevedelle. Sen tiedämme seuraavassa jaksossa. Kiitos, että katselit.